Hyvää päivää arvon yleisöä ja tervetuloa jälleen Ringsen studion pariin. Meillä onkin syntymäpäiväsankari täällä, Pekka Mäki, 50 vuotta. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Mikä on fiilis? No, samanlainen päivä kuin eilenkin, ei mitään ihmeempää. Aika samanlainen kuin 49-vuotiaana. No, joo, ikä on numeroit, niin ne sanoo, mutta kyllä kai se nyt vähän tuntuu, että on tässä joitakin auringon nousuja katsottu. Joo. Että näin, mutta että jos mennään eteenpäin, tai voithan se laulaakin. Mutta ei, ihan kiva nyt on olla oikein todellisuudessa niin täysikään. No niin, että on niin elämä edessä. Joo. Kyllä. Sä kävit tuossa synttäreiden alla tuolla maailmalla vähän sen nyrkkeilyasioita hoitamassa, mitä siellä tapahtui. Joo, Suomen joukko oli siellä Boxkai-turnauksessa Unkarissa, Epegrenissä. Siellä oli Santeri Laine, Heidi Behrus, Assemi Nouvali ja Grenar Alium piti lähteä kanssa sinne, mutta se tuli just pahasti flunssaseksi sitten just lähtöehdottavana päivinä. Sitten päätettiin, että se ei lähde sinne sairaana, ja vaikka oli jo vähän toipumaan päin. Ja sitten Elina Gustafsson, se on mennyt hyvin siellä nyt, että voittanut nyt 2 matsia ja nyt kun me tehdään tätä torstaina, niin perjantaina se ottelee sitten finaalissa. Ja no niin. 2 matsivoittoa ja tänään voitti myös hänen syntymäpäivänä. Katos. Ottelu voitti ranskalaisen ja ekas matsi oli unkarilainen. Mä en ole kattonut vielä, että kuka siellä finaalissa tuli. Ja se on, niin kuin näyttää hyvältä Ellu osalta, niin näitä Lontoon olympiakarsintoja ajatellen, että se, jos tuosta napsisee niin kuin turnausvoitu, mä uskon, että siellä saattaa olla italialainen vastassa, joka on mielestäni maailmanmestari. Niin, se on ihan tiukka mimmi, ettei mitenkään voittamata. Onko, eli seuraavissa olympialaisissa naisnyrkkeilyssä saattaa Suomella olla aika hyvät mahdollisuudet kovankin menestykseen? No kyllä, Mira Potkonen ja Elina Gustafsson on näyttänyt tuossa nyt siltä, että ne pitää niin kuin Suomen lippua korkealla ja sitkeästi ja hyvin tehnyt duunia pitkään aikaa, niin sitten on lupa odottaakin jotain. Että se saattaa olla, että siellä nähdään näiden naisten lisäksi vielä muitakin, että onhan siellä Abdul Rasuni, siellä on Renar Aliu ja Arslan Kataja, jotka on niin kuin siinä potentiaalia. Ja ehkä Arslanin kohdalla se on osoittanut viime aikoina sellaista nousukuntoa, että siellä saattaisi olla. Ja sitten on tietysti nämä haastajaryhmät vielä siinä, jotka voi vielä tehdä jotain tässä ennen karsittua. Nythän maaliskuussa on Lontoossa karsinnat ja sieltä saa sarjasta riippuen 6-8 paikkaa. Ja sitten toukokuussa on Euroopan karsintojen jälkeen maailman karsinta Pariisissa. Sinne tulee sitten ympäri maailmaa nyrkkeilijöitä ja sieltä saa sitten 2 nyrkkeilijää paikalla olympialaisia. Kyllä se tiukalla on, mutta aina pitää olla vähän varmaan tuuria, mutta ehkä sillä pelkällä tuurilla ei mennä sieltä, että kyllä se niin kuin pitää olla niin kuin sitä kovaa duunia taustalla niin vuosia sitä kautta lähtee hakemaan paikkaa ja jos paikan saa, niin on kyllä kaikki auki siellä sitten olympialaisissa. Joo. Ammattinyrkkeilypuolella sitten on tilanne kehittynyt itse asiassa huomattavan mielenkiintoisesti, kun tässä aluksi sitten viime vuonna oli puhetta, että Eddie Stuckley ja Francesco Patera kohtaisivat 3. kerran tulisi trilogia, mutta nyt on sitten tilanne muuttunut ihan kokonaan, että ilmeisestikin trilogia on jo tulossa. Patera ilmeisestikin on nyt mennyt ihan muita reittejä ja viimeisimpien tietojen mukaan Eddie Stuckley olisi kohtaamassa Gianluca Keglian, jos mä nyt taas osaisin sanoa tämän oikein. Kerropa vähän tästä kuviosta, että miten tämä oikein tapahtui? No joo, Edikseen ja Pateran piti kohdata 3. kerran ja perjantaina tuli tieto sitten sieltä promootiolta, että odotettiin jo niin kuin vähän
niin kuin aikaisemminkin hirveän hiljaista ollut se, ne tämmöiset merkit niin kuin osoittaa sit sitä, että mitä ei ole tapahtumassa sillä rintamalla. Ja nyt kuitenkin sitten ilmeisesti Pateran kannalta oli varmaan aika järkevääkin luovuttaa, koska edellinen kohtaaminen Tatlin kanssa oli aika selvä ja mä oon edelleenkin sitä mieltä vahvasti ja myös Edis, että Patera, Ediksellä on se Pateran numero niin sanotusti ja se on niin kuin voitettavissa oikealla tavalla otellen ja mun mielestä kukaan ei ole ratkaissut nyt tämän Pateran viimeisissä edesottamuksessa sitä sen koodia tai miten se voitetaan. Mutta Edis tietää se, ei mä tiedä. Ja ne on kattonut, että tämä Tatli kolmonen ei ole heille nyt niinku järkevä ottelu. Se on riski. Ja sitten ehkä myös urheilullisesti riski ja myös taloudellisesti. Niin sen kannattaa otella sitten jostain isommista suuruuksista. Ja nyt sitten Pateran, kun hän luopui EM-vyöstään, niin Tatli jäi sinne haastaja-asemaan. Ja nyt Ebu aika nopealla aikataululla nosti sit sinne Gianluca Keklian. Keklia on ihan pätevä nyrkkeilijä. Nyt sitten on alkanut siitä ottelusta neuvottelut. Joo. Ja siinä niin kuin katsotaan sitten taas, että missä niin kuin kuka järjestää. Ja meillä on tietysti ollut hyvät suhteet täältä Suomesta sinne Italiaan päin. Ja tiedetään nämä toimijat ja kenen nyrkkeilijä tämä Keklia on. Ja mä en usko, että siinä tulee mitään haasteita neuvotteluissa. Varmaan tiedetään tässä ihan lähiviikkojen aikana, että mikä sen ottelun kohtalo on, että missä otellaan ja kuka järjestää ja mitä. Ja jos tapahtuma on Suomessa, niin siellä on todennäköistä, että sit samassa tapahtumassa ottelisi Jose Sanchez Cunninghamin kanssa EU-mestaruudesta, mutta ei lupailla mitään. On paljon vielä asioita, joita pitää sopia, mutta kyllähän tämä ammattinyrkkeilyskene tarvitsisi semmoisen niin kuin tasokkaan tapahtumaan. Varmaan tulee tapahtumaan. Joo, se kuulostaa kovalta illalta. Gianluca Keglia, siis 30-vuotias, 15 voittoa, 3 tappiota, 1 ratkaisematon. 15 vuotosta vaan 3 on tullut keskeytyksellä, mutta tämä ihan edellinen matsi, missä hän voitti Pasquale di Silvion ja hän voitti sen matsin tyrmäyksellä. Oli kyllä itse asiassa aika niin kuin räväkä ollessa kunnossa, että se kyllä vei sitä ihan melkein ensimmäistä erästä alkaa ja aikamoisen selkäsauna antoi kyllä siinä vastustajalleen tuossa ottelussa. Mitä sä analysoisit, minkälainen nyrkkeilijä tämä Keglia oikein on? No mä en oikein tarkemmin katsonut sen kyvykkyyttä, mutta kyllä mä uskon tietysti niin kuin Pascal de Silvio on tuttu Edikselle ja Edis on voittanut sen, olisiko 3 vuotta sitten, 4 vuotta sitten jo, ja ihan 10 erä ottelussa, vai oliko 8, en muista tarkkaan, mutta Silvio on pitkä uran tehnyt ihan Euroopan tason nyrkkeilijä, mutta tietysti niilläkin nyrkkeilijöillä tulee sitten aina se parasta ennen päivämäärä, jos tälleen voi sanoa, niin täyteen. Ja sitten ei olla enää sillä määrätyn tasolla. Kyllä ilmeisesti Kegliat on ottanut Silvion kanssa parikin kertaa. Joo, tämä oli uusinta kohtaaminen tosiaan. Kyllä siellä niinku, ja tulee Kegliasta varmaan ihan hyvä haastaja Edikselle. Kyllä mä voiton varmana sitä Kegliaa ajatellaan, että olisi voinut toivoa vielä jotain vähän kovempaakin sieltä, esimerkiksi jotain brittiä, Lee Shelbyä tai Ricky Burnsia, mutta heillä on ihan omia kuvioita jostain isommista otteluista, mitä on myös sitten taas Paterallakin, että hän ottelee poskieroa vastaan Interin VBA-mestaruudesta ja nyt me tiedetään, kenellä se VPA-vyö on, että kai se siellä jonossa on sitä lomatsinkkuun jonossa kohtaamaan.
jää nähtäväksi, että toteutuuko sellainen matsi ja liittyykö sitten, onko Patera vetovoima Jenkeissä. Mutta toisaalta Pateran taustajoukoissa tämä promoottori opi 2000, niin he omaa hyvät suhteet sitten taas tänne Eddie Hearnia ja toimii samalla Dasun-alustalla. Ja onhan Eddie Hearn saanut aikaisemminkin houkuteltua muun muassa Lomachenkon ottelemaan Luke Campbellia vastaan Lontooseen. Että kyllä siellä mahdollisuuksia on, ja ilmeisesti Bob Arumikin Top Rankilla niin on myötämielinen semmoisiin kiinnostaviin matseihin. Mutta ne on vaikeita juttuja. Lomachenko on haluttua tavaraa. Kaikki odottaa, että milloin se rupeaa osoittamaan niin kuin hiipumisen merkkejä, ja sitä ei ole näkyvillä, mutta kunhan nyt E2 selviää Lopesista ja sitten katsotaan, missä se valtikka on. Sen takia tämäkin nyt poskieroa vastaanottelu on niin kuin mun mielestä aika safe pick, eli semmoinen turvallinen valinta Pateralle, ja se saa VBA Interistä niin kuin sit määrätyn statuksen. Se on niin kuin enemmän relevantti haastaja sitten Lomachenkolle, jos koskaan. Mutta niin kuin sanottu, niin Edikselle tosi tärkeä matsi ja voitto Euroopan mestaruun ottaen taas kolmannen kerran mestaruuden haltuun on jo jotain isoa, mitä ei ole suomalaiset tehnyt. Niin varmaan avaa sitten Ediksellekin niin mahdollisuuksia sitten niihin maailman kunnioihin. Ja se edelleen elää siellä. Siellä on, moni voi laskea niin kuin monetkin nyrkkeilijät ulos, mutta aina se viimeinen matsi kertoo se ottelijan niin kuin statukseen. Mutta kovin monia mahdollisuuksia Tatlillekaan ei enää tule. Ja kun lähtee sille tielle, niin silloin kaveri on päättäväinen ja tekee tarvittavaa. Ja mun mielestä hän voi ihan hyvin osoittaa sen, että se Lopez-tappio, niin kaikki kunnia Lopezille, mutta että siinä jäi jotain näytettävää. Okay. Sanoppa vielä loppuun jonkinlainen arvaus siitä, että minkälaisella aikataululla tämä voisi edetä, että missä vaiheessa voisi olla tämä tuli seuraavaan kerran kehässä. Kyllä se kevättä tarkoittaa. Ja mennään varmaan huhtikuulle. Ihan hyvältä näyttää. Koko Suomi jännittää nyt tulevana viikonloppuna Eva Ahlströmin otteita. Hän on tuolla Briteissä Terry Harperia. Nämä Terry Harperia vastaan ottelee, ja ottelukaksikko tapasi jo kasvotusten tässä nyt hiljattain. Huomasin tuolla maailman nyrkkeilymediassa oli kuvia tästä stare downista. Niin mitäs nyt tässä nyt ottelu alla vielä oikein, onko kuullut tuolta Eevan leiristä, että mitkä sen on fiilikset ollut? Hyvät fiilikset, siellä on Eeva on kunnossa, se on niin kuin tehnyt hyvää työtä, valmistautunut hyvin. Sillä oli täällä Katarina Thunders sen sparraajana, ja kävipä täällä myös Sergio Maravilla Martineskin katsomassa vähän suojattiinsa perään, ja suomalaisetkin sai maistella Maravillaa. Se on tehnyt tosiaan hyvin töitä, ja mä uskon, että ottelusta tulee tasainen. Mun mielestä siellä pitää nyt Eeva pystyy voittamaan Englannissa, kun otellaan, ja Harperin kotiareenalla tai kotikenttä etu on hänellä, niin pitää eriä voittaa selkeästi. Siellä pitää mun mielestä aikaisin ottelussa päästä vähän jopa horjuttamaan haastajaa ja osoittamaan se vaarallisuutensa, ja alkaa voittamaan selvästi erältä ottelua. Eli siellä ei ole nyt mun mielestä aikaa mennä katella yhtään, varsinkin 2 minuutin erät, ne on nopeasti ohi, ja ne on all action roundeja. Toivottavasti
Harper on niin kuin itse varma, lähtee tekemään ottelua, haastajana hänen pitää tehdä se. Ja toivotaan, että Eeva on valmiina silloin niinä hetkinä, kun Harper lähtee tekemään hyökkäyksiä tai rynnäkköjä. Ja silloin voi tapahtua vaikka mitä. Näkisin, että Harper ottelee kuitenkin jonkun verran takajalalla, se on aika aktiivinen siinä etumaisella ja ulottuvaa nyrkkeilijänä yrittää saada Eevan painostaa. Ja ehkä Eevan pitääkin olla juoni niissä tilanteissa, että pitää semmoista näennäistä painostusta päällä, mutta ei kuitenkaan lähde menemään sinne tilanteisiin liian syvään, vaan sillä semmoisella kevyellä painostuksella koittaa Harperin saada tulemaan niin ulos kuorestaan ja siinä vaiheessa sitten keskittyy niin kuin just niinä lyhyinä hetkinä niihin teräviin ja tarkkoihin vastaiskuihin, niin se voi olla matsihimassa. Siinä pitää olla päättäväinen, pitää olla jokaisessa tilanteessa hereillä alusta lähtien ja ei saa antaa mennä yhdenkään tilanteen ohi. Kahdessa minuutissa pitää olla koko ajan tilanteen päällä. Ja mun mielestä niin kuin nyt tulevassa ottelussa niin Eevalla on tietysti paljon pelissä siellä ja voitolla tuosta Harper-ottelusta, niin sitten puhutaan jo aika kovasta suorituksesta ammattinyrkkeilytasolla. Ja toivotaan, että pisteytysotteluissa siellä on, niin on semmoista niin kuin se rehellistä. Siellä on mun käsityksen mukaan brittikehätuomari. Sitten siellä on suomalainen arvostelutuomari, sitten siellä on brittiarvostelutuomari ja yksi vieras arvostelutuomari. Et se asetelma ei suosi Eevaa. Ja sitten ne, jotka katsoo otteluun, niin kiinnittäkää huomiota siihen, että niin kuin kehätuomari työskentelee. Onko, niin kuin, onko kehätuomari kumpaan suuntaan vähän kallella. Siellä voi tuommoisissa otteluissa todella paljon ratkaista asioita ja toivottavasti siellä niin kuin sääntökokouksessa ja kaikissa tilaisuuksissa niin kuin Eevan edustaja ottaa esille kaikki asiat niin kuin ottelu ennen ja antaa niin kuin tuomarille ihan mukaan vaikka ihan tuomari mennä ohjeistamaan, mutta tuo esille seikkoja, että mitä vastapuoli voi käyttää ja näin pois. Eli vähän luoda myös semmoista ajatusta, että tässä vähän niin kuin ollaan niin kuin asian päällä. Siellä on monesti, niin kuin voi moni sanoa, että kolmas mies kehässä, sillä ei ole merkitystä, mutta sillä on joskus niin kuin monissa tilanteissa esimerkiksi. Katsotaan vaikka kuka on ollut useiten Floyd Mayweatherin kehätuomarina, ehkä Kenny Bayless saattaa tulla sieltä niin kuin esiin ja siellä ei niin kuin kovin paljon anneta, se ei anna nyrkkeillä kenenkään niin kuin lähiottelua. Mutta näillä on merkitystä, ei nyt ole niin kuin ennakkoasenteen. Toivon mukaan kaikki menee oikein ja ei jää selviteltävää siitä, mutta ja että Eeva pystyy lyömään niin kuin Harperin ulos, niin silloin ei jää. Tarvii edes katsoa arvostelutuomareiden pöytäkin. Joo, kyllä se varmasti vähän nihkeä tilanne, jos pitää niin kuin kahta kaveria vastaan kehässä olla. Eli tuomariakin kaupan päällä. Se on totta. Mutta ei se, kyllähän niitä tuomareitakin välillä osuu. Kyllä on näinkin. YouTubessa on semmoista todistusaineista. Ei missä matsissa oli, kun me puhuttiin, niin se oli toi Luke Campbell. Se oli siihen lomatsekkomatsiin sparrannut 7 jätkää vastaan yhtä aikaa. Se oli mun mielestä niin kuin jo jotain, se oli niin kuin uutinen. Niinku se hauskuus, että se oli niinku uutinen mutta siis kyllähän silleen tehdään niinku jonkun treenin lopussa joku voi vähän laittaa nyrkkeilijät niinku ahtaille silleen, mutta
Mutta tässä niinku semmoisella vakavalla rinta-äänellä puhumaan näistä uusista harjoitusmenetelmistä. Joo, se on. Menee ehkä tämmöisellä niinku komikan puolella. No joo. Sitten katsotaanpa tuonne hetkinen, onko se karkauspäivänä itse asiassa. Ihan helmikuun lopussa on Miki Garcia palautettu. Oletko naimisissa? Kyllä. Naimisissa. No, mistä se tämä tuli? Eikö se ollut, miten se meni, että karkausvuotena voi niin kuin nainen kosia? Aha, okei. Okay, no. Mä ajattelin, että sä elät toivossa. Joo, no ei kyllä toivoa menetetty. Nainen se, kun kasvaa. Mutta niin, no niin, palataan asiaan. Miki Garcia vastaan Jesse Vargas. Jesse Vargas 29 voittoa ja 2 tappiota ja on taustalla hetkinen Pacquiao-matsia ja mitä kaikkia matsia niitä onkaan. Tämä on kova-oloinen ottelu noin niin paperilla. Miki Garcia, sä olit symppasit sen selvästi häntä tuossa joku aika sitten, mutta sitten kun tuli Errol Spence-matsi, niin sitten vähän ikään kuin näytti haavoittuvuisuutensa, tai Errol Spence vei sen sitten aika selkeästi. Niin mikä on sun mielipide nyt Mikistä on nykypäivänä, mihin hän saattaa vielä yltää? No, nämä on niinku semmoisia asioita, just tässä, niinku Garciahan on iso nimi Jenkeissä. Silloin on paljon näitä latinoseuraajia, se latino väestö siellä, ne on fanaattisia nyrkkeilyseuraajia ja ne fanittaa kovasti kaikkea meksiko-amerikkalaisia ja mä uskon, että mä toivon, että Miki Garcian niin kuin ura ei tuu menemään sinne välisarjaan niin kuin pysyvästi käsittämään. Mä en tiedä, missä sarjassa tämä Jesse Vargas-ottelu on suunniteltu tehtävän, mutta kyllähän sekin on, Jesse Vargas on sieltä alhaalta noussut aika lailla ylös ja nyt jos jossain merkitään, että hän on supervelteri, eli 69,6 vai oliko se 2 kiloa, niin veikkaan, että no, mennään varmaan välisarjaan, mutta toivon, että Garcian, Jesse Vargas on samalla tavalla nimi. Ja nyt tässä on 2 nimimiestä, eli siellä niin kuin ihan tehdään niin kuin tarkoituksella niin kuin tämmöisiä otteluita, jos ei ole niin kuin vöitä pelissä. Ehkä Vargas on pikkusen niin kuin jo jollain tavalla niin kuin vähän menossa näin. Ja Miki on kuitenkin niin kuin relevantti vielä ehkä välisarjassa. Mä näkisin sen mieluummin jossain Lightwelterissä, eli 6.3. ja puolessa, ja toivottavasti tämä on väliaikaista, ja tämä on niin kuin silleen, vähän otetaan silleen tuunappina Mikille, ja se pystyisi mennä sitten vähän alemmas, koska kyllä ne välisarjalaiset sitten siellä niin kuin on eri maata, että okei, mä en tiedä sen promootiotaustoja, mutta uskoisin, että se on jotenkin Al Heymanin porukoissa ja vai olisiko vapaana agenttina ihan, mutta että uskon, että varmaan tulee niin kuin kovimmat kamppailunsa otteleen sit vielä niin kuin sarjaa alempana. Tämä on niin kuin huolella katsottu matsi, varmaan viihdyttävä ottelu ehdottomasti, mutta kyllä tässä niin kuin selkeä ennakkosuosikki on mun mielestä tuossa Miki Garciassa. Toivottavasti tulee alemmas, hyvä matsi. Varmaan suunniteltu jotain muita isoja otteluita sen jälkeen tapahtuva. Nythän se ei ole otellut Errol Spence-ottelun jälkeen. Ei ole siitä täältä. Eikö sitä vuosi ole nyt tullut surkit? Ilmeisesti rahaa tuli sen verran, että ei tarvitse niin kuin hätäillä. Joo, että on niinku Garcian comeback vähän niinku nähtävissä. Joo, on joo. Okay. Loppukaneetiksi vielä. Tätä mä luulen, että seuraavassa lähetyksessä voitaisiin niinku
pyhittää se melkein nyt sitten tällä kevättä ja niin talvikauden odotetuimmalle ottelulle Tyson Fury vastaan Deontay Wilder. Mutta sanoppa tähän nyt niin tämmöinen niin loppufiilistely vähän, että mikäs nyt on niin kuin, mihin suuntaan sulla alkaa vähän niin nyt kallistua vaakakuppi? Näyttäisi olevan taas vähän niin yhtä monta mielipidettä kuin on puhujaakin. Että... Iso aina. Kyllähän Fury on hyvä nyrkkeilijä ja niin kyllähän se Wilder näytti vähän saamattomalta. Tasainen kamppailu edellinen, mutta mä uskon kyllä vahvasti siihen, että tässä on kaksi nyrkkeilijää vastakkain. Että toinen on nyrkkeilijä ja toinen on pantseri eli tyrmääjä. Ja kyllä se vaikka Fury uhoo mitä, niin se uhoo sen takia siellä, että se saisi Wilderin vähän varovaisemmaksi. Ja se on puhunut, että hän tulee niin kuin pistää sen unille. Mutta jos sen tarkoitus on vaan se, niin kuin, että Wilder olisi varuillaan ja se ei lähtisi tulee heti kovaa, koska jos Wilder osuu, niin se on uni.